Nurmijärven Klaukkalaan on valmistunut marraskuussa 2022 laadukkaita vuokrakoteja. Kohde sijaitsee Klaukkalan urheilualueen vieressä. Läheltä löytyvät jalkapallokenttä ja halli, jäähalli, tennishalli ja yleisurheilukenttä. Alueen lähituntumasta löytyvät myös koulut, päiväkodit ja terveyspalvelut. Uusi upea monitoimitalo Monikko tarjoaa kulttuuriesityksiä ja tapahtumia. Klaukkalasta on erinomaiset kulkuyhteydet pääkaupunkiseudulle niin omalla autolla kuin julkisilla yhteyksilläkin. Hyvin varustellusta asunnosta löytyy laminaattilattia, kaakeloidut kylpyhuoneet, parvekelasitus, sälekaihtimet, keraaminen liesi, erillisuuni sekä astianpesukone. Vuokrakotien materiaaleissa ja väreissä on otettu huomioon nykyajan trendit. Kohde on savuton. Lemmikit ovat tervetulleita avainasuntoihin. Asunnot ovat lyhyen korkotuen ARA-vuokra-asuntoja. Asukasvalintaan käytetään tulorajoja. Tule viihtymään Nurmijärven Klaukkalaan. Jätä hakemus jo tänään. Avainasunnot. Avain viihtyisään kotiin.